taistella sellaisen ilmastopolitiikan puolesta esimerkiksi, joka ei ulosliputtaisi meidän työpaikkoja. No miten Suomi ei itsenäisenä olisi voinut taistella siitä? No älä huuda mulle, kun mä oon tässä näin lähellä. No joka tapauksessa niin totean, että EUsta on ollut myös hyötyä, niin kuin mikään asia maailmassa ei ole mustavalkoinen. Meidän opiskelijat on saanut, suomalaisopiskelijat on saanut mahtavia vaihto-oppilasmahdollisuuksia. Ja toinen... Mutta tässä tuli nyt virhe. ETA-sopimus antoi suomalaisille opiskelijoille edun ja oikeuden opiskella ulkomailla. Eli tämä oli valhe numero 1. Ei se ole valhe. Se on EU-jäsenyytemme on ollut siinä merkittävä etu. Ja toinen asia on se, että meillä on alhainen korkokanta, josta jokainen asuntovelallinen on ollut kiitollinen, että meillä on ollut vuosia alhainen korkokanta. Minä en ole täällä puolustamassa, mutta kerron vain 2 esimerkkiä, joista on ollut hyötyä. Tiedän, että on asioita, joista myös on ollut haittaa. Että Suomi on laittomasti EU! Suomalainen alhainen korkokanta on kyllä EU-politiikalla asuntojen hinnassa saatu mukavasti pyöräytettyä takaisin. Että se, mikä on siinä korkokannassa voitettu, on asuntojen hinnassa sitten hävitty. Että sekin oli valhe numero 2. No mä kyllä nostan nyt hattua Eija Riitalle, että hän viitti tulla puhumaan tästä asiasta, että hän on varmaan niin kuin tosiaankin uskonut tähän EU-hun. Niin mä luulen, että on oikeasti ihmisiä, ketkä oikeasti on niin hyväuskoisia. Mutta se, että se ei ole kuitenkaan ollut mikään ratkaisu tää EU, onko se sitten ratkaisu, että meillä menee suomalaisia opiskelemaan ulkomaille? Mun mielestä suomalaisia on käynyt opiskelemassa kautta aikojen ulkomailla. Ilman mitään ihmeellisiä sopimuksia, että onko se, kyllä me voidaan olla kansainvälisiä ihmisiä. Mä itse tykkään paljon ulkomaalaisista ihmisistä ja tykkään siis että eri maista ja muuta. Mutta mä voin mennä henkilönä, ei mun tarvitse mennä sillä tavalla, että me ollaan kaikki johkaan saatanan sama Eurostoliittoon. Mä voin mennä omana ittenäni johonkin ulkomaille. Ja mä luulen, että jos mä haluan mennä opiskelemaan ulkomaille, niin mä sinne pääsen ihan ilman, että mun täytyy kuulua mihinkään järjestöön tai mihinkään unioniin. Mä haluan, että Niina jatkaa, koska Niinalla on niin hyvää sanottavaa, mutta pyydettiin vielä sanomaan, että ihan oikein se ETA-sopimus löytyy Wikipediasta. Se mitä tässä äsken sanottiin, niin käydään tarkastamassa, mitä me sanottiin, että se on totta. Menkää. Joo. Me ei vaan puhuta, käydään katsomassa. Joo. Niina, Joo. Tässä näin, että äsken tuli sanomaan eräs neitokainen. Eli että eikö suomalaiset joudu itse maksamaan sen, kun he menevät ulkomaille opiskelemaan? Mun tietääkseni se on niin, että vaikka mä menisin Viroon opiskelemaan, niin ei mulle Viro maksa mitään. Mä joudun siellä itse maksamaan. Ja se on mun mielestä varmaan oikein, koska meillä nyt tällä hetkelläkin niin menee EU-hun niin 1000 miljoonaa euroa vuodessa rahaa, nettomaksuja Suomesta. Eli siis kyllä tää niinku vaikuttaa ihan siltä, kun meitä kusetettaisiin. Että kyllä mä ymmärrän, että on ollut ihmisiä niin kuin Eija Riitta tai moni muukin, ketä on halunnut tämmöistä ilmastoa parantaa kansainvälisesti. Se on hieno juttu. Mä arvostan sitä. Mutta se, että pitäisikö tehdä pelkkä ilmastosopimus. Meillähän on niitä mitä G8-maiden kokouksia ja muita, mikä ne on. Niissähän puhutaan näistä ilmastoista. Ei me tarvita siihen EUta. Mun mielestä pitäisi asioista sopia sillä tavalla, että asia kerrallaan. Ja miksi me maksetaan Britanniaan? Joo. Niin, ja tää näin, että Samikin nyt otti että minkä takia me ollaan jonkun Iso-Britannian jäsenmaksuja maksettu. Mäkin katsoin joskus valtiovarainministeriön tuosta toimintakertomuksesta, niin 3,4 miljardia Suomi on maksanut Iso-Britannian jäsenmaksuja sen puolesta. Eikö Iso-Britannia ollut vanha siirtomaaherra, mikä on tuolta saanut rahaa Intiasta ja joka puolelta? Me ollaan vanha siirtomaavaltio. Me ollaan maksettu veroja Ruotsille ja Venäjälle ja nyt me maksetaan niitä EUlle. Niin mitä ei hemmettiä varten me niinku pidetään jotain niinku Britannian kuningashuonetta tai jotain muuta vastaavaa pystyssä? Siis eikö se ole vähän niinku idioottimaista? Niin. Eli että tosiaankin, niin mä kyllä arvostan tosiaankin Eija Riittaa, että hän tuli tänne puhumaan, mutta
Mutta mä tosiaankin toivoisin, että hän keskustelisi meidän kanssa just tästä asiasta, että minkä takia me ei olla tyytyväisiä. Eija-Riitta voisi tutkia sen etäsopimuksen. Joo, ja tosiaan voisi tutkia sitä etäsopimusta. Ja mä oon jutellut just hiljattain erään kokoomuslaisen kanssa, ketä on tehnyt tutkimuksia valtiopetoksista, että miten meidät on huijaamalla viety EU-hun, miten lama on 90-luvun alussa tehty ja on tahallaan kaadettu suomalaisia pienyrittäjiä. Täällä on edelleen ihmisiä, ketkä on velkaloukussa 90-luvun laman takia. Että kyllä niitä kokoomuksessakin on muutamia, ketkä tätä näin tekee. Jorma Jaakkola kokoomuksesta on tätä kirjoittanut ja hänen sivultaan löytyy. Mutta tämä kokoomuskin, niin se on niin hajanainen puolue. Mä just eilen juttelin tämän Niina Suomalaisen kanssa, kun hänellä sattuu olemaan ihan samat teesit suunnilleen kuin Ipulla yrittäjyyteen. Ja mä ihmettelen sitä, että minkä takia kokoomuksen sisällä on niinku tasaveroa, välillä jotkut kannattaa ja jotkut progressiivista veroa. Mun mielestä siis, että jos kokoomukseen mennään ehdolle, niin menevätkö he ehdolle vaan sen takia, että he pääsevät läpi? Pelkkää populismia, pelkkää niinku vaan, että jota mielikuvien avulla mainostamista. Luvataan mitä vaan. Joo, luvataan ihan mitä tahansa, että päästään itse sinne. Mun mielestä pitäisi olla munaa, että sanoo suoraan, että mikä mättää, ja sit vasta pyytää niitä ääniä. Sellainen kysymys tässä.